Moi taas. Tänään olisi tarkoitus puhua näistä renkaista. Ja näähän on yleensä tämmöisiä mustia ja pyöreitä. Sekä maksaa yleensä aika paljon, kun niitä joutuu hankkimaan uusia. Ja oikeastaan sen takia mä lähdin tämän videonkin tekemään, että on ollut paljon puhetta siitä, että sähköautot söis renkaita tosi nopeasti, että renkaat kuluu älytöntä vauhtia. No itse mä oon aika varma siitä, että se ei ole mitenkään niinku käyttövoimasta johtuva juttu, vaan aika monet sähköautot on tosi painavia ja tehokkaita, niin se vaikuttaa renkaiden kulumaan. Samaten kuin väitän, että tehokas polttisautokin niin syö aika paljon enemmän, varsinkin jos se on painava verrattuna niin kuin peruskippoon. No toi MG5, niin siellä on alle 200 hevosvoimaa ja painaa sen alle 1600 kiloa. Eli se ei ole mikään erityisen raskas auto eikä mikään erityisen tehokas, niin olettaisin, että renkaiden kuluma on ihan samaa tasoa kuin polttiksissakin. Ainut pieni ero tietysti tulee siitä, että moottorin jarrutus on paljon tehokkaampi, koska sähköautohan niin kuin kerää aina pysähdyksistä energiaa talteen, niin se saattaa hieman enemmän niin kuin vaikuttaa vetäviin pyöriin, niiden kulumaan. Ja mulla oli nyt vähän tarkoitus mittailla, eli mulla on tämmönen jostain saatu urasyvyysmittari, niin meinasin ihan katsoa, että kuinka paljon on kesärenkaat kuluneet ja kuinka paljon on noi talvirenkaat kuluneet. Ja kesärenkaathan mulla on noi Michelinit. Michelinin urasyvyys on ollut uutena 7,4 milliä ja niillä on nyt ajettu 32 000. Niin tarkoitus olisi mitata, että kuinka paljon niistä on pintaa kulunut ja pystyisikö jonkun arvion sitten laittaa, että kuinka kauan niillä pystyy vielä ajamaan. Ja talvirenkaanahan mulla on nämä tämmöiset Triangle kitkarenkaat. Ja näähän myytiin mulle hyvinkin kotimaisina, mutta lähinnä taitaa suunnittelu olla kotimaista. Hyvin nämä on kyllä toiminut ja pitänyt, että siinä mielessä täytyy olla tyytyväinen. Näihin mä en löytänyt tarkkaan, että mikä on niinku uudessa renkaassa se urasyvyys, mutta ymmärtääkseni se on kitkarenkaat normaalisti joku 8-9 milliä. Ja näillä on aika tarkkaan puolet ajettu siitä, mitä noilla kesärenkailla on ajettu. Eli noin 16 000 kilsaa on talvirenkailla nyt sitten sahattu. Ja yksi mikä tietysti vaikuttaa, niin kun tämä autohan oli alkuun Saksassa pelkästään kesärenkailla, niin se ensimmäinen 8 tonnia on ajettu puhtaasti noilla kesärenkailla. Sen takia niillä on enemmän kilometrejä alla. Mutta minäpä kokeilen nyt vähän mittailla. Katsotaan, kuinka paljon renkaat on kuluneet. Okei, eli tässä on nyt talvirengas, eli tämä Triangle. Katsotaan noista pääurista jostain paljonko tänne jää. Eli se näyttäisi, että 6 milliä olisi jäljellä. Eli jos 9 on lähetty, niin 16 000 kilsaa olisi sen mitä 2-3 milliä ainakin syönyt. Joo, se saattaa olla kyllä, että ei 9 milliä näissä on uutenakaan, mutta kyllä siellä nyt selvästi on kulumaa huomattavissa. No sitten tässä on nyt sitten eturengas, joka kaiken järjen mukaan on kulunut enemmän. Otetaan tuosta sama kohta. Noin. No ei nyt ihan hirveä ero. Se on ehkä 5,5 millin kieppeillä. Mut joo, kyllä se 16 000 niin kitkarengasta syö jo ihan useamman milliä, ainakin tämmöistä Triangle-rengasta. Okei, ja tässä on nyt sitten tää Michelinin kesärengas. Katsotaan tää etuosa ensin. Tuosta pääurasta kun katsotaan, niin täällä on 6 milliä jäljellä. Eli jos se lähtötilanne oli 7,4, kun se oli, niin mun mielestä tää on yllättävän hyvässä kunnossa. No sittenhän sama mittaus tänne takarenkaaseen.
lienee tuossa 6,5 kieppeillä, eli joo, kyllä se takarengas on ihan hitusen vähemmän kulunut, mutta ei mikään järkyttävä ero. Semmonen video tällä kertaa. Ja tosiaan kelit alkaa olemaan nyt niin arvaamattomia, että kannattaa ihmeessä vaihtaa noita talvipyöriä alle. Varsinkin jos on kitkat laittaa, niin se ei haittaa, vaikka niiden kanssa olisi pikkusen etupellossa. Ja olisi ihan hauska, jos teillä jollain sattuisi olemaan polttiksessa vaikka tommoset samantyyppiset miseliinit alla kuin mulla, niin olisi kiva kuulla pieni vertailu, että paljonko noilla kilometreillä on noin renkaat kulunut. Niin sekin tavallaan ehkä vähän vahvistaisi mun näkemystä, että ei noissa iso ero kulmassa pitäisi kyllä olla. Eipä varmaan muuta tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsit videosta ja peukuta, jos oli kiva. Ja laittakaa kanavaa tilaukseen, jos ette ole sitä vielä tehneet. Oikein mukavaa loppusyksyä vaan kaikille.